Johanneksen evankeliumi 11. luku ja 28. Martta sanoo, että opettaja on täällä ja kutsuu sinua. Mulla oli sellainen jännä kokemus aikanaan, kun me aloitettiin One Way Missionin kohdalla Intiassa työtä. Niin oltiin ensimmäinen reissu matkustettu Intiaan ja tarkoitus oli vaan tehdä siellä evankeliumistyötä ja auttaa seurakuntia ja palata Suomeen. Ja sitten oltiin viimeistä päivää, kotimatka oli edessä ja mä olin päättänyt, että mä nauhoitan kukon laulua. Kukko oli joka aamu herättänyt meidät aikaisin aamulla. Ja mä ajattelin, että mä nauhoitan sitä meidän radio-ohjelmia varten Radio Dayhin, kun me tehtiin siihen aikaan tällaisia kuulokuvia lähetyskentiltä. Kerrottiin lähetystyön haasteista ja näitä äänimaisemia äänitettiin ja käytettiin niitä siinä. Mä ajattelin, että laitetaan tämä kukko laulamaan Radio Dayssa ja menin aamulla aikaisin, kun aurinko oli nousemassa, niin ulos ja ajattelin, että kohta se jossain laulaa ja nauhuri ja mikrofonin kanssa. Ja niin kävi, että se seisoi siellä vastapäisen korttelin katolla se kukko ja vasten sellaista punertavaa aamutaivasta ja upea näky. Ja kun se näki minut siellä alhaalla, niin se lähti kävelemään sitä katon räystästä pitkin ja hyppäsi sieltä aidalle ja kiersi sen talon ympäri. Vastapäisen talon ympäri ja tuli ihan siihen aidalle mun eteen ja kääntyi kohti minua ja katsoi ystävällisesti silmiin ja kiekaisi. Ei kolmasti, mutta kerran, ja se on kiekunut useasti sekä TV- että radio-ohjelmissa. Kun kuulette kukon kiekuvan, niin se on yleensä aina tämä sama kukko. Ja se varmaan arvasi, että tein radio-ohjelmaa Suomeen ja tuli sanomaan terveisiä kollegoilleen Suomessa. Mulla oli ollut sydämellä, että mun täytyy nyt ennen kuin me lähdetään, niin äänittää tämä kukon laulu, mutta oli toinenkin ajatus ja se oli se, että mun täytyy mennä rukoilemaan aamulla sinne. Se oli tällainen köyhä slummialue ja sen talon katolle, missä oltiin majoitettuna. Ja niin sitten meni sinne rukoukseen ja mulla oli yksi asia sydämellä. Ja sain siihen vastauksen, se oli Jesaja 1.17, jossa sanotaan, että hankkikaa orvolle oikeus, ajakaa lesken asiaa. Mun sydämelle oli tullut tällainen mahdoton ajatus, että meidän pitäisi aloittaa lähetystyö Intiassa. Ja me oltiin rutiköyhä porukka. Meillä oli juuri sen verran varaa, että toiminnanjohtaja pystyi matkustamaan takaisin kotiin ja rahat oli suurin piirtein loppu. Ja siinä tilanteessa Jumala alkoi puhumaan, että meidän täytyisi aloittaa lähetystyö Intiassa ja toisella puolella maapalloa. Tuskin olisin koskaan puhunut tästä asiasta, jos Herra ei olisi tuota sananpaikkaa antanut. Ja sen seurauksena sitten lähdettiin astumaan askeleita eteenpäin. Ja siitä alkoi One Way Missionin työ Intiassa. Ja tänään se on ihan laaja lähetysprojekti, joka tavoittaa tuhansittain ihmisiä ja paljon ollaan saatu auttaa. Orpolapsia ja leskiä ja vammaisia ja perustaa seurakuntia ja niin edelleen. Mutta olennaista tässä kaikessa ja tuossakin episodissa, kun Intiassa kuljettiin, oli yksi asia. Ja se oli Jumalan kohtaaminen. Ilman että mä sain kohdata Herran, niin en olisi varmaan koskaan puhunut sanaakaan Intiaan lähtemisestä.
se oli se, mikä sitten sai sen uskalluksen ja rohkeuden aikaan, että me voidaan tehdä jotain niin mahdotonta. Ja Jumala on siinä mukana ja Jumala myöskin sitten vahvisti sen käytännössä seuraavina vuosina. Kaikki ystävät lähtee Jumalan kohtaamisesta. Ja se on se, mitä haluaisin tänään lyhyesti sanoa. Jumalan kohtaaminen on valtava mielenkiintoinen asia. Johannes kirjoittaa, että tämän sanottuaan Martta meni ja kutsui salaa sisarensa Marian sanoen, opettaja on täällä ja kutsuu sinua. Hän haluaa kohdata ihmisen. Opettaja on tänäänkin täällä ja kutsuu meitä. Hän on tullut kohtaamaan meitä, kun me tullaan hänen sanansa ääreen, kohtaamaan häntä, niin ei hän jää ulkopuoliseksi, vaan hän tulee kohtaamaan meitä. Hänellä on meille asiaa. Ja siitä kumpuaa se elämä ja se valtava rikkaus, joka meillä on Kristuksessa, että hän on elävä Jumala. Me ei uskota johonkin oppeihin. Meidän pää ei ole täynnä teologiaa, vaan elämää, Pyhän Hengen aikaansaamaa elämää. Ja me saadaan elää yhteydessä elävän Jeesuksen kanssa. Kaikki lähtee tästä Herran kohtaamisesta. Ja se on se, mikä tapahtui, kun me tultiin uskoonkin. Kukin meistä on tullut omalla tavallaan uskoon, eri teitä. Mutta kaikilla meillä on, se on yhteistä, että jossain elämän vaiheessa me kohdattiin Herra. Ja se mullisti meidän elämämme. Ja tämä Jumalan kohtaaminen on sinänsä jo valtavan niin kuin mielenkiintoinen maailma, kun Jumala tulee meitä kohtaan mitä ihmeellisimmällä tavalla. Ja on aina ollut kiinnostunut siitä ja kuullut paljon tälläkin reissulla kuultu todistuksia siitä, miten Herra kohtasi minua. Ja Jumalalla huumorin tajua, että varmaan kuuletkin siitä yhdestä miehestä, jonka nimi oli Yki. Ja hän rukoili, että Herra, jos olet olemassa, niin pelasta minutkin ja näytä minulle, että sinä elät. Ja sitten hän luki Raamattua sieltä Raamatun jakeen, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei Ykikään, joka häneen uskoo, hukkuisi. Siinä Raamatussa oli kirjoitusvirhe, S-kirjain puuttu. Yki luki siellä silmät pyöränä, ettei Ykikään. Ja kun Yki sen oli lukenut, niin hän tajusi, että ei hyvänen aika, tämä ei voi olla sattumaa. Jumala puhui, Jumala tuli kohtaamaan siinä hetkessä Ykiä ja hän antoi elämänsä Kristukselle. Tai eräs toinen mies, joka vaimo oli ollut uskossa kymmeniä vuosia, mutta mies ei tullut uskoon, vaikka kuinka rukoiltiin. Ja sitten hän lähti, hänen nimensä oli Pekka ja hän lähti Helsingin saaristoon ja nousi jollekin luodolle, oli siellä kalastamassa ja jonnekin luodolle eväitä syömään. Ja kun hän siinä söi eväitä, niin hän näkee siihen kiveen kaiverretun tekstin, Jeesus rakastaa Pekka. Ja silloin hän tajuaa, että mestari on täällä ja kutsuu minua. Ja hän antaa elämänsä Kristukselle. Jumalalla on monia keinoja. Tai eräs nainen, joka siitäkin on jo kymmeniä vuosia aikaa avioeron, muistaakseni kokenut nainen, yksinäinen nainen, joka viettää uutta vuotta kotonaan. Ja valaa tinaa yksinään ja rukoilee samalla, että Jeesus, että jos sinä olet olemassa, niin rakastatko sinä minua? Ja sitten hän kaataa tinaa kauhasta vesiastiaan ja kun hän ottaa sen tinan sieltä vedestä, niin siinä on täydellinen krusifiksi. Ja sillä hetkellä hän tajuaa, että mestari on täällä ja kutsuu minua. Ja hän antaa elämänsä Kristukselle. Jumalalla on ystävät keinonsa tulla kohtaamaan ihmistä.
tämä eräs ateisti, joka tunnettu ateisti, nyt nimeä mainitse tässä, mutta Suomessa kymmeniä vuosia vaikuttanut ateisti julkisuudessa, ja hän lukee Helsingin Sanomia, television auki, ja sieltä tulee sunnuntain Jumalan palvelus. Ja kesken Sanomalehden luvun sieltä Jumalan palveluksesta kantautuu yksi lause, joka menee suoraan hänen sydämeensä. Yksi ainoa lause. Ja hän tajuaa yhtäkkiä, että joku puhuu minulle. Hän tajuaa, että mestari on täällä ja kutsuu minua. Siihen päättyi hänen ateisminsa. Hän sanoi, että hän ei vaadi ketään muuta uskomaan, mitä hän väittää. Mutta hän tietää tänään, että Jumala on olemassa. Tai David Wilkerson, joka lukee Sanomalehdestä uutisia Maumaa jengin kohtalosta siellä New Yorkissa, ja yhtäkkiä lukiessaan hän tajuaa, että mestari on täällä ja kutsuu minua työhön New Yorkin kaduille näiden huumejengien keskelle. Ja se hetki muuttaa koko David Wilkersonin elämän. Helluntai-pastorista tulee loppuelämäkseen evankelista sinne kaduille, ja syntyy Teen Challenge-järjestö ja syntyy kirje nimeltä Risti ja linkkuveitsi ja niin edelleen. Jumalalla on taipumus kohdata ihminen. Kun me janotaan kohdata häntä, niin hän tulee kohtaamaan meitä. Joskus se voi olla hyvin dramaattista. Tiedämme, mitä kävi Saulukselle Damaskon tiellä. Mies, joka oli vilpittömästi harhassa, ja Jumala päätti kohdata hänet. Harvoin se on näin dramaattista, mutta meillä on elävä Jumala. Meillä ei ole vain joku uskonto, mitä me täällä harrastetaan, vaan meillä on elävä Jeesus, joka tänäänkin haluaa kohdata meitä, jolla on asiaa meille jatkuvasti, joka haluaa kuulla meitä. Ja siinä on se valtava elämä. Hänellä on vastaukset, hänellä on ajatuksia, hänellä on suunnitelmia. Hänellä oli suunnitelma David Wilkersonin elämälle. Hänellä on suunnitelma ollut minun elämälle, niin hänellä on suunnitelma sinun elämälle. Ja hän janoaa saada toteuttaa sen suunnitelman. Ja me tarvitsemme sitä tietä kulkiessamme yhä uudelleen hänen kohtaamistaan. Kerran eräs rukouspiiri oli juuri päättymässä, ja vieraat oli kotoa lähdössä, tuosta maalaistalosta lähdössä kotiin eteisessä pukemassa vaatteita päälle, ja emäntä siinä hyvästelee heitä, kun yhtäkkiä hän näkee ilmestyksen. Hän näkee ilmestyksessä nuoren tytön, joka kävelee maantietä yksinään, ja sitten hän näkee toisen ilmestyksen, huoltoaseman, ja sen tytön siinä huoltoasemalla ja maiseman, ja hän kuvaa niitä ilmestyksiä ystävilleen, ja yhdessä he päätyvät siihen, että se paikka, missä tämä huoltoasema on, se on Vammala. Taustalla näkyy Vammalan kirkko. Ja niin tämä pariskunta lähtee illalla vielä ajamaan Vammalaa. He tajuaa, että nyt Jumala puhuu jotakin. He menee käymään sillä Vammalla, se löytää sen huoltoaseman. Kun menee sinne huoltoasemalle sisään, niin siellä on tuo nuori tyttö ja poliisi. Tyttö on karannut isovanhempiensa luota, hän on orpo. Ja poliisi on jälleen kerran tullut häntä etsimään. Ja kun he kuulee tämän tytön tarinan poliisilta, niin he lähtee kotiin ja rukoilee, että mitä sinä Jumala haluat meidän tekevän. Muutaman päivän kuluttua tämä tyttö adoptoidaan sinne Rauhalan tilalle, josta tulee kristillinen tyttökoti. Hän alkaa pelastamaan orpotyttöjä ja perustaa sinne tällaisen kristillisen hoitokodin tällaisille hylätyille lapsille.
tämä nainen, Rauhalan emäntä, ei ole koskaan elämässään nähnyt mitään näkyjä. He on tällainen pieni rukouspiiri, kristittyjen piiri. Ja yhtäkkiä hän näkee ilmestyksen. Jumala tulee kohtaamaan heitä. Jumalalla on heille asiaa. Jumalalla on heille tehtävä. Ja se muuttaa koko heidän tulevaisuutensa. Olen itse käynyt tuolla Rauhalan maalaistilalla jo muutama 10 vuotta sitten. En tiedä, mitä toimintaa sillä tänä päivänä on. Mutta näin se alkoi. Ja näin on alkanut monenlaiset Jumalan valtakunnan projektit. Aina niihin ei liity silminnähtävää ilmestystä, mutta yleensä aina niihin liittyy työnäky, joka valtaa ihmisen sydämen. Ja josta lähtee liikkeelle prosessi, joka vie ihmisen aivan uusiin tehtäviin. Ystävät, Jumalan kohtaaminen on valtava siunaus meille, ja meillä on mahdollisuus siihen joka päivä. Lauren Cunningham, joka johti ja perusti aikanaan tunnetun lähetysjärjestön, hän oli nuori poika, amerikkalainen kristityn perheen poika. Saattaa olla, että hän oli vielä koulupoika, koulua käyvä poika. Hän oli rukoillut, että Jumala käyttää nuoria ja että Jumala antaa herätyksen. Ja sitten hän näkee näyn, jossa meren aallot vyöryy hiekkarantaa pitkin. Ja aina kun ne vyöryy, niin ne muuttuu nuoriksi ihmisiksi, jotka lähtee viemään evankeliumia. Tulee taas uusi aalto ja taas uusi joukko nuoria. Hän tajuaa, että Jumala on kutsumassa häntä työhön, luomaan uutta työtä, aloittamaan työtä, joka johtaa nuorisoherätykseen. Ja se on lähtölaukaus sellaiselle järjestölle kuin Youth in the Mission. Olin itse vuosia tuo järjestön työntekijänä. Se on tänään maailman suurin lähetysjärjestö yhdessä Campus Crusade for Christin kanssa. Se alkoi tuon nuoren pojan huoneesta sinne omaan huoneeseensa kotiinsa. Hän pani pienen monistuskoneen ja alkoi kopioida esitteitä evankeliumismatkasta, jonne hän kutsuu nuoria mukaan. Ja siitä alkoi Youth in the Missionin työ, joka laajeni sitten maailmanlaajuiseksi organisaatioksi. Se alkoi yhdestä näystä. Yhdestä hetkestä, jolloin Jumala kohtasi tuon nuoren pojan. Näin Jumala toimii ja on toiminut aina. Hänellä on asiaa meille. Hän etsii ja valmistaa palvelijoita. Yhden hän lähettää yhteen suuntaan, toinen toiseen. Monilla on tehtävä omissa kodissaan, omalla työpaikallaan, mutta kaikki lähtee siitä, että me saadaan kohdata Herra. Ennen kaikkea siitä, että me saadaan kohdata hänet ja antaa elämämme hänen käyttöönsä. Mutta meillä on Jumala, joka on kiinnostunut kaikesta, mitä elämämme kuuluu. Ja kerron ihan yhden esimerkin, kun aikanaan mulla ja vaimollani oli rahat loppu, niin kuin tahtoi aina välillä meille käydä. Ja me oltiin saatu Herran armosta ostaa tällainen vanha käytetty purjevene ja kunnostaa se. Se oli meidän perheen kelluva kesämökki. Ja sitten päätin rahapulassa sen myydä. Huomasin myöhemmin, että se oli virhe. Jumala hautto meitä ja meidän olisi tarvinnut siitä luopua. Lapset murehti kovasti, kun isä meni myymään meidän purjeveneen. Ja mua harmitti aina, kun mä näin purjeveneen jossain ja keljutti, kun meni myymään sen. Ja lopulta siitä tuli mulle hirveä taakka, kun olin evankelista. Ja sitten mä murehdin vaan jotain purjevenettä, enkä saa sitä päästäni pois. Ja niin mä päätin rukoilla.
menin Herran eteen, mä menin kohtaamaan Herraa ja päätin kertoa hänelle tämän ongelman ja jättää sen hänelle täysin. Mä sanoin Herralle, että tämän jälkeen mä en koskaan murehdi sitä enää. Se on nyt sun murheesi, ota se pois multa, koko tämä murhe. Ja aina kun se tulee mun mieleen, niin mä kiitän vaan siitä, että sä kannat tämän asian ja sä hoidat tämän jutun. Ja niin mä tein. Ja sitten eräänä päivänä jälleen mun mieleeni tupsähti yhtäkkiä purjevene ja kiitteli Herraa, että hän hoitaa tämän jutun. Ja silloin mä näin näyssä purjeveneen. Se oli kaunis vene, mutta mä en tiennyt, missä sellaisia valmistetaan tai onko sellaisia edes olemassa. Ja mä rukoilin, että jos se on Herra sinusta, niin näytä mulle, missä se vene on. Ja samana iltana mä ajoin Iivisniemen tietä Espoossa meidän raamattukouluiltaamme ja siinä matkalla yhden omakotitalon pihassa oli se purjevene. Mä ajoin sinne pihaan ja kysyin, että tiedätkö, kenen vene tämä on, niin pikkupoika sanoi, että joo, että se on mun isuin vene, että se on myytävän. Ja niin mä sitten sovin, että mä voisin ostaa se. Mulla ei ollut vielä rahaa sen ostamiseen, mutta mulla oli yksi kaveri, joka oli varakas mies ja hän ei osannut purjehtia, niin me sovittiin niin, että mä opetan hänet purjehtimaan ja hän rahoittaa sen veneen. Ja mä maksan sitten vähitellen oman osani siitä ja niin me tehtiin. Ja sitten kun mä menin ostamaan sitä purjevenettä, niin se myyjä sanoi, että ei hän myykään sitä. Että he on mut päättäneet purjehtia vielä tämän kesän. Mä olin aika hämmentynyt ja ajattelin, että mites tässä näin kävi, kun Herra sä olit selvästi johdattanut ja mä menin taas raamattukouluiltaan. Meillä oli silloin puhumassa Kyösti Pellinen, sen helluntai-pastori, joka oli mukana tässä raamattukoulun työssä. Ja Kyösti sanoi mulle, kun mä kerroin, hän tiesi tästä jutusta, niin mä kerroin, että ei se mies myynytkään sitä venettä. Niin Kyösti sanoi mulle, että ei se ole viimeinen sana. Mä jäin miettimään, että miksi se noin sanoi. Ja mä ajoin sinne talolle taas, omakotitalon piha ohi, ja sinne veneen kylkeen oli ilmestynyt uudelleen myytävänä kyltti. Ja niin me ostettiin se. Ja se on meillä vieläkin. Se oli 30 vuotta vanha vene. Ei sillä paljon arvoa ole, mutta sillä me perheen kanssa ollaan kesiä vietetty. Jumala on kiinnostunut meidän asioistamme ja on tärkeää, että me jaetaan niitä Herran kanssa. Ja ennen kuin teet mitään suuria päätöksiä elämässä, niin mene kohtaamaan Herraa. Mä teen sen virheen tässä tilanteessa, että mä menin myymään sen vanhan veneeni kysymättä Herralta. Kannattaa elää lähellä Herraa ja kysyä häneltä aina neuvoa. Ja on meillä mitä tahansa taakkoja. Ei edes tällainen mitätön asia kuin purjevene, niin ei se ole Jumalalle, meidän isällemme, mikään turha asia. Kun me halutaan elää hänen tahtonsa mukaan, niin halutaan, että meidän sydämessämme on oikea arvojärjestys. Jumala voi siunatakin meitä ja antaa meille yhtä ja toista. Hän pitää meistä huolta. Mutta olennaista on se, että me rakastetaan häntä enemmän kuin purjeveneitä tai moottoripyöriä tai autoja tai kesämökkejä. Sen takia ennen kuin teet mitään ratkaisuja elämässä, niin kohtaa Herra. Hänellä voi olla vielä sanottavaa ja hän haluaa johdattaa ja ilmestyä. Mä uskon, että mitä enemmän me eletään janoten nähdä Jumalan ilmestyvän ja toimivan ja rakastaen lähimmäisiämme ja janoten sitä, että Jumalan valtakunta menestyy, niin sitä enemmän me saadaan nähdä myöskin
elävä Jumala keskellämme. Ja Jumala on niin suuri, että hän voi tehdä mitä tahansa, kenen tahansa elämässä. Hän voi käyttää ketä tahansa, kun me ollaan vain riippuvaisia hänestä. Ja odotetaan häntä ja etsitään hänen kasvojaan, kysytään hänen tahtoaan. Janotaan tietää, mikä on Jumalan tahto. Ja hän ilmoittaa sen meille. Hän tulee kohtaamaan meitä ja osoittaa tahtonsa. Aikanaan tässä Youth the Missionissa, jonka perusti tämä Lauren Cunningham, josta kerroin. Lauren on jo eläkkeellä, mutta elää edelleen ja on tunnettu julistaja ympäri maailmaa. Tämän Youth the Missionin erässä raamattukoulussa oli pari nuorta, jotka sai sydämelleen lähteä viemään evankeliumia Tadžikistaniin. Jumala kohtasi heidät tuon raamattukoulun aikana ja he tiesi, että Jumalalla on heille tehtävä Tadžikistanissa. He eivät olleet koskaan käyneet tuossa maassa, he tienneet siitä mitään, he osanneet kieltä. Mutta niin he lähti sieltä evankeliumismatkalle tuonne Tadžikistaniin ja eräänä päivänä he seisoo siellä erään kylän laidalla ja rukoilee siellä, että Herra, mitä meidän pitäisi täällä tehdä. Silloin heidän luokseen tulee paikallinen keski-ikäinen mies ja alkaa puhua sitä paikallista kieltä, mistä he ei ymmärrä mitään. Ja silloin toinen näistä nuorista saa kehotuksen ruveta puhumaan kielillä. Ja kun hän rupeaa puhumaan kielillä, hän on kielillä puhumisen armolla, niin tämä mies vastaa hänelle. He käy tällaisen merkillisen keskustelun. Tämä nuori puhuu kielillä ja tämä mies vastaa ja nämä kaksi nuorta kristittyä ei tiedä yhtään, mistä keskustellaan. Lopulta keskustelu päättyy siihen, että tämä mies kumartelee ja hymyilee, hän vaikuttaa hyvin onnelliselta ja lähtee pois. Ja nämä nuoret jää siihen rukoilemaan, että Herra, että mitä täällä tapahtuu, että me ei ymmärretä yhtään mitään. Hetken kuluttua siihen juoksee nuori poika ja hän osaa, on koulussa oppinut vähän englantia ja rupeaa kyselemään heiltä, että oletteko te niitä ulkomaalaisia, jotka jutteli äsken mun isän kanssa. Ja nämä nuoret tietysti heti oivaltaa, että nyt täytyy kysyä ja sanoo sille pojalle, että joo, että me tavattiin sun isää, että mitä se kertoi tästä keskustelusta. Ja silloin tämä poika kertoo, että joo, että isä oli tosi iloinen, kun se tuli kotiin, kun te olitte luvanneet tulla tänne takaisin ja perustaa tänne klinikan. Ja te olitte luvanneet perustaa tänne kirjaston ja orpokodin ja koulun. Ja hän luettelee 7 eri projektia, joita hän on luvanneet tulla perustamaan sinne Tadžikistaniin. Silloin nämä nuoret ymmärtää, että heillä on pieni ongelma. Ja he päättää saman tien lähteä Tadžikistanista Yhdysvaltoihin Lauren Cunninghamin puheille kertomaan sinne Youth the Missionin päämajaan, mitä Tadžikistanissa tapahtuu. Tästä on aikaa nyt jo yli 15 vuotta. Tänään siellä on jo ollut useita vuosia kaikki nämä 7 projektia toiminnassa. Sen lisäksi siellä on herätys, siellä on seurakunta ja siellä on nämä 2 nuorta Jumalan valtakunnan työssä. Jumalalle kaikki on mahdollista. Kaikki alkoi Herran kohtaamisesta. Kielillä puhuminenkin on Herran kohtaamista. Ja Jumala tuli henkensä kautta, kun he uskossa vaelsivat sitä tietä, mihin Herra heitä kutsui. Ja Jumala avasi sen tien. Me
Me kohdataan Jumalan maailmassa ja Jumalan valtakunnan työssä valtavasti erilaisia ongelmia ja haasteita. Mutta meidän täytyy niiden kohdalla aina ensin kohdata Herra. Ja sitten me voidaan kohdata noita mahdottomia haasteita. Voima kaikkien mahdottomien tehtävien kohtaamiseen tulee Jumalan kohtaamisesta. Kerran Gideon oli toivottomassa tilanteessa. Midianilaiset oli pitäneet häntä ja koko Israelia pilkkanaan ja hävittäneet maan sadon kerta toisensa jälkeen. Mutta sitten tapahtui jotain erikoista. Tuomarien kirja 6.14 kertoo siitä. Silloin Herra kääntyi häneen ja sanoi, mene tässä voimassa ja vapauta Israel Midianin kourista. Minä lähetän sinut. Herra sanoi siis Gideonille, että mene tässä voimassa. Mistä voimasta Herra puhui? Mihin hän viittaa? Gideon sai uuden voiman, kun hän sai kohdata Herran. Herra kääntyi häneen, sanoi Raamattu. Kun sinäkin menet Herran eteen, niin Herra kääntyy sinun puoleesi. Gideon sai kohdata Herran ja siinä voimassa, uudessa voimassa hän lähti ja täytti tehtävänsä. Siihen asti hän oli ollut täynnä tappiota, tappion mies, täydellinen epäonnistuja ja luuseri. Mutta sitten Herra kääntyi häneen ja sanoi, mene tässä voimassa. Sano vaan. Joo. Praise the Lord. Näin se on. Herra on ihmeellinen. Jeesuksen Kristuksen kohtaaminen kasvoista kasvoihin on valtava asia. Se muuttaa meidät ja tekee meistä kykeneviä voittamaan filistealaiset. 2 Kor 3:18 sanoi, että me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Kun me katsotaan Kristukseen, kun me kohdataan hänet, niin Raamattu sanoo, että me muutumme. Itse asiassa meidän suuri haaste, niin kuin Jumalan seurakuntana, on se, että meidän täytyy muuttua. Jumala haluaa muuttaa meissä paljon asioita ja muokata meitä Kristuksen kaltaiseksi. Ja miten se tapahtuu? Raamattu sanoo sen, kun me katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, me muutumme saman kuvan kaltaiseksi kirkkaudesta kirkkauteen. Herra tekee sen. Mä olin 70-luvulla, kun mä tulin uskoon, niin kuulin sitten hyvin pian siitä, kuinka uskovaisilla on tapana rukoilla ja paastota. Ja mä ajattelin, että minäpä kokeilen kanssa, mitä se paasto vaikuttaa. Ja päätin olla syömättä muutaman päivän ja se oli tietysti hirveä haaste.
nuorelle miehelle, eli kamala nälkä ja sämpylät pyöri vaan mielessä. Mutta mä jaksoin muutaman päivän olla ihan vesipaastolla ja etsiä Herraa ja odottaa häntä. Ja sitten paasto loppui ja mä lähdin Helsingin keskustaan asioita hoitamaan. Ja muistan, kun seisoin siinä jossain Mannerheimintien ja Simonkadun risteyksessä jossain siellä päin. Ja katselin ihmisiä ja mun sydämeni täytti valtava sääli näitä ihmisiä kohtaan. Mä täysin kuinka valtavasti he tarvii Jeesusta. Kuinka sidottuja ne oli. Kuinka murheellisia ja syntien taakottamia ja sellaisia niin säälittäviä mun silmissäni, että täysin vain kuinka valtavasti he tarvii evankeliumin ilosanomaa, sitä, että saisi kohdata Kristuksen. Mä en ollut ikinä nähnyt ihmisiä sillä tavalla. Mulla ei ollut koskaan ollut sellaista sääliä sydämessäni. Ja mä tajusin, että mussa oli tapahtunut valtava muutos, kun mä olin katsellut Jeesusta. Mä olin kohdannut häntä, niin jotain oli muuttunut mun sisimmässäni. Ja itse asiassa muutos, se oli sellaista aikaa, että Jumala teki syvää työtä mun sisimmässäni ja kutsui mua valtakuntansa työhön. Ja se muutti koko mun tulevaisuuteni. Sillä tiellä mä olen edelleenkin. Me tarvitaan Jeesuksen kohtaamista monella tavalla ja hän janoaa saada kohdata meitä. Hänellä on paljon meille asiaa. Hän muovaa meitä. Me ei itse muuteta itseämme, mutta kun me ollaan Kristusta lähellä ja halutaan kohdata häntä, niin hän tekee salattua työtään meissä. Hän tekee salattua työtään koko seurakunnassa. Ja hän muovaa meistä sellaisen taistelevan armeijan, joka täyttää hänen tehtävänsä ja tekee kaiken, mitä hän tahtoo, eikä mikään ole hänelle mahdotonta. Luen vielä täältä Johannes 6:9. Siitä eteenpäin. Täällä on poikani, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, mutta mitä ne ovat näin monelle? Jeesus sanoi, asettakaa kansa aterioimaan. Ja siinä paikassa oli paljon ruohoa, niin miehet luvultaan noin 5000 laskeutuivat maahan. Ja Jeesus otti leivät ja kiitti ja jakeli istuville samoin kaloistakin niin paljon kuin he tahtoivat. Mutta kun he olivat ravitut, sanoi hän opetuslapsillensa, kootkaa tähteeksi jääneet palaset, ettei mitään joutuisi hukkaan. Niin he kokosivat ne ja täyttivät 12 vakkaa palasilla, mitkä olivat 5 ohraleivästä jääneet tähteeksi niiltä, jotka olivat aterioineet. Jeesus kutsui opetuslapset ruokkimaan kansaa. Ensin opetuslasten piti nähdä omat inhimilliset rajansa, omat mahdottomuuden rajansa. Heillä oli vain 5 leipää ja 2 kalaa. Ja he totesivat, että ei tästä mitään tule. Emme me tähän pysty. Ja se on se, mitä perkele kuiskaa meidän korvaamme aina, kun Jumala jotain johonkin meitä kutsuu, niin et sinä siihen pysty, ei siitä tule mitään. Opetuslapset toimi, kuten ihminen toimi omalla ymmärryksellään. Eivät 200 denarin leivät heille riittäisi. Tiedätkö mitä? Todellisuudessa mikään ei riitä. Kun on kysymys Jumalan valtakunnasta ja Jumalan maailmasta, niin mitkään kyvyt, mikään inhimillinen viisaus, mikään johtamistaito, kenenkään varat tai teologian opinnot ei riitä. Me ollaan rutiköyhiä, vaikka meillä olisi kaikkea tätä.
mikään ei riitä ilman Pyhää Henkeä. Me ollaan tässä mahdottomassa tilanteessa aina, kun me ollaan tekemisissä Jumalan maailmojen kanssa. Mahdolliset asiat kuuluu meidän toimenkuvaamme ja mahdottomat asiat kuuluu Jumalan toimenkuvaan. Meidän tulee tehdä oma osuutemme, mennä niin pitkälle kuin on mahdollista. Mutta siinä vaiheessa, kun meidän mahdollisuutemme loppuvat, niin Jumalan mahdollisuudet alkaa. Ja Jumala tekee sen henkensä kautta, mitä hän on päättänyt. Me olemme vain välineitä hänen käytössään, saviastioita hänen käytössään. Mutta meidän pitää mennä niin pitkälle kuin meidän kyvyt kantaa. Antautua hänelle, palvelemaan häntä ja sen jälkeen Jumalan aika on astua näyttämölle. Näin tapahtui esimerkiksi siellä Tadžikistanissa. Siellä piti näiden nuorten mennä Tadžikistaniin. Heidän piti seistä neuvottomana siellä ihmisten keskellä. Tähän asti, Herra, me ollaan tultu tästä eteenpäin. Emme kykene ilman sinua. Oli Jumalan aika ilmestyä. Ja näin on aina meidän elämässä. Ja nyt moni sanoo, että ei minulla ole mitään. Sinulla on 5 leipää ja 2 kalaa. Sinulla on se, mitä Jumala on sulle antanut. Ei Jumala vaadi sulta enempää. Tee se, mitä kykenet. Jumalan valtakunnan hyväksi. Ota ne askeleet, mitä voit, ja Jumala antaa sulle lisää. Tätä on Jumalan valtakunnan työ. Tässä ihmeessä me eletään koko ajan. Tämä ruokkimisihme toteutuu Jumalan maailmoissa joka päivä. Ei meillä ole yhtään mitään. Meillä ei One Way Missionissa, meillä ei ole ollut ihmisiä. Ei ketään, kenen tukeutua. Ei varoja, ei edes ymmärrystä. Kuinka jotain työtä tehdään. Monille työsaroille me ollaan lähdetty aivan tumpeloina. Mutta Jumalalla on ollut kaikki. Kun me otetaan vain ne askeleet, mitä hän tahtoo, me tehdään oma osuutemme, niin Jumala tekee loput. Mahdottomat asiat kuuluu Jumalan toimenkuvaan. Ja sen takia meidän tulee kohdata ne rohkeasti, ei yksin vaan hänen kanssaan. Kun me kohdataan niiden äärellä elävä Jeesus ja odotetaan häntä, odotetaan sitä, mitä hänellä on sanottavana, niin Jumala voi tehdä ihan mitä tahansa. Hänellä on vastaukset olemassa. Meidän tulee vain uskossa astua eteenpäin, etsiä hänen kasvojaan ja tehdä rohkeasti se, mitä hän kehottaa. Aamen.